Hei, minä olen Jouko. Ja minä olen Anna. Me opetamme sinulle AUVO-menetelmän tällä verkkokurssilla. Ja AUVO on ammattilaisten tekemän brain relief, se on vaikea sana, menetelmän tämmöinen kotiversio. Se on hoidon helpotettu, yksinkertaistettu versio, jonka pystyt kotona oppimaan ja sillä helpottamaan koko perheen oloa ja arkea. Ja Brain Reliefin tavoitehan on vaimentaa tämmöistä taistele-pakene-järjestelmää, joka meillä on kaikilla stressitilanteessa. Ja jos se jatkuu liian pitkään, niin se aiheuttaa monia ongelmia. Niin tämä koko hoito pyrkii siihen, että kytkeytyy päälle semmoinen niin kuin normaalitilan käyttöjärjestelmä. Eli kaikki on hyvin käyttöjärjestelmä. Brain Relief-hoitona perustuu kosketuksen ja musiikin tehokkaaseen yhdistelmään. Ja molempia on tutkittu erikseen, että kosketus ja musiikki, molemmat rentouttavat todella niin kuin syvällisesti, että musiikkikin voi hieroa vaikka solutasolla ihmistä, ja se kosketus on niin kuin aina todettu, että se rauhoittaa välittömästi. Ja nämä on Brain Reliefin ensimmäisiä menetelmiä, joissa nämä on systemaattisesti yhdistetty toisiinsa. Brain Relief-hoidon tuloksia on ollut nähtävissä jo vuodesta 2015, ja ammattimaisia hoitoja on tarjolla lähes koko maassa koulutettujen Brain Relief-hoitajien antamana. Juuri nyt näissä poikkeusolosuhteissa hoitoihin pääseminen on vähän hankalaa, ja siksi ollaan haluttu kehittää Brain Reliefistä tämä kevyempi AUVO-hoito. Ja tässä verkkokurssilla on kaikki, mitä tarvitset, että tämän voi tehdä ihan kotiolosuhteissa, et tarvitse mitään ammattimaispöytiä tai mitään tämmöisiä menetelmiä ja musiikkia ja muu neuvotaan, miten se voi ladata. AUVO sopii hirveän hyvin moneen tilanteeseen ja tarpeeseen kotona. Ihan yleensäkin ihan vaikka oman työstressin helpottamiseen, oman perheen sellaisen niin kuin kotiarjen stressin helpottamiseen tai vaikka puolison työstressin helpottamiseen, rauhoittamaan lapsia, joita koulunkäynti uuvuttaa tai harrastusrumba uuvuttaa perhettä. Saatika, kun nämä on yhdistetty, että on työstressiä ja on kotistressiä ja on kotikoulustressiä ja on vähän kaikkea ja kaikki vielä siellä pienissä ympyröissä pyöritään keskenään kotona. Tiedän, mistä puhun. Ja parasta on, että kun tekee tätä hoitoa toiselle, rauhoittuu itse. Kyllä. Se on sellainen ihana bonus hoidosta, että toisia auttamalla pystyy helpottamaan myös omaa oloaan.